Ihan hyvä, ihan hyvä. Sieltä toista heittoa. Toista heittoa. Sieltä. Come on. Se on tuolla puskassa. Pitää heittää täällä. Tuolla näkyy kori. Putille läheltä. Ai! Sieltä. Come on. Wow. Tuonne meni kiekko. Ei. Ei lähtenyt nyt hyvin. Tuo osuu joka puuhun. Kyllä se lentää. No paari. Nyt pitää laittaa, jos haluu paari. Come on, mene! Bogi. Sitten utosväylä. Keskellä raivoa. Vähän liikaa hain tuolta. Kato. Oi. Juu, hyvä. Joo. Ottaa bogia. Se oli niin epäonneton tuo heitto, kun se meni tonne. Noin. Hyvän näköinen. Mitä vittu? Toi ei oo vissiin forekia. Mä tähtään sua päähän, niin sit se menee hyvin. Vittu. Okei, se on hyvä. Tää pöödiputti, onpa vaikee. Ykösellä. Toi Okei, nyt mä mietin täydellisesti. Kun mä en muista mitä nyt liittyy. Se oli ihan saakeli. Okei, se on hyvä, se on pitkä. Pitkä heitto. Nyt on hyvä. Hyvä lähestymisheitto. Ei se mene, mutta se on hyvä. Ei vittu. Siitä niin paariputti. 2 puttia aina. Unohdettiin sanoa, mutta... Ei! Mistä toi? Se on korkea. Mitä? Ola! On hyvä. Tätä lähtee. On hyvä. Skippaa, kato. Ai. Tuleeko se? Kyllä. Mä heitin ton toisen kerran. Niin heitit. Siitä niin napaat. Nyt on Paari.